Luuletko, että ajatuksesi ovat omiasi? Olet väärässä. Psykkesi syvyydessä lepäävät ikuiset uskomukset, jotka hallitsevat sinua kuin kallio hiekan alla. Kristinusko, nationalismi, demokratia, nämä eivät ole vain ideoita. Ne ovat sivilisaation perusta, joka ei muutu vuosisatoihin. Niitä on mahdotonta kitkeä, vaikka ne olisivat filosofisesti järjettömiä. 15 vuosisataa Eurooppa uskoi barbaarisiin legendoihin, eivätkä Galileo ja Newton uskaltaneet kyseenalaistaa niitä. Tämä on joukon hypnoosi. Mutta tänään nämä uskomukset murtuvat. Lehdistö ja internet ovat luoneet mielipiteiden valtameren, jossa hukut hetkellisten ajatusten hiekkaan. Romantiikka, naturalismi, muoti, nämä ovat aallonharjoja pinnalla, ja sinä uit anarkiassa. Tunnetko tämän tyhjyyden? Se on vanhan uskon loppu, mutta ilman uskoa ei ole sivilisaatiota. Haluatko löytää oman perustasi? Älä etsi sitä joukosta. Mene syvemmälle. Tilaa Telegram-kanava Varjopsykologi. Siellä opit, kuinka päästä irti kuolleiden ideoiden varjojen vallasta ja rakentaa oma todellisuutesi.